näin lähtee Ilves vielä alivoimalla, tulee jopa kolmella pelaajalla, Flink pistää päätyyn itselleen, mutta nyt on huolimaton jättö, katastrofaalinen suoritus Flinkiltä ja Jyp tulee neljällä pelaajalla. Tavi Tuppurainen hyvin aavisti Markus Fagerud ja tämän kiekottelun aivan viime sekunneilla kuitenkin Jyp pääsee vielä maalintekoon paikkaan. Flink näppilään. Näppilä heittää kaukaa kiekko Tarkille ja ei pysty tästäkään paikasta Joonas Vihko tekemään maalia. Rangaistus siitä Jypille tulee. Viime kaudella luoma siis 22 pistettä, kun lasketaan YV-pisteet tililtä pois. Esa Lindell 19 ja Greg Schira 17. Ja nyt kiekko pomppii omituisesti maaliin. Jyp siirtyy johtoon. Tapetuan alivoiman Anssi Löfman kirjauttaa kauden 11 maalin. 27.07 peliaika. Vittasmäki ampuu rantteella kiekon maaliin! Ilveksen aloitusvoiton jälkeen tasoitusmaali tulee kuin tyhjästä. Ilveksen tehokkain puolustaja Veli-Matti Vittasmäki ampuu ranteella ja nyt menee helposti. Jyp maali vaati Tarkinen selän taakse. Ja kuljettaa itse alueelle sisään ja tilaa löytyy Nikulle loistavaa syöttö pitkän coast to coast kuljetuksen jälkeen Sami Nikulta ja Janne Tavi pääsee takatolpalta yrittämään Jypille johtomaalia. Kuroksi vielä Markku Flink peittää kaltevan kudin ja riistää vielä kiekon ja siitä pientä vippuhoja. Ei ole Tarkin päivä, nyt käy koko ajan vain tuuri Jypin maalivahdeilla. Kubacek kääntää maalille, Niku nousee sinne loistavaan paikkaan ja Sami Niku on ruvennut nyt mässäilemään maaleilla liigassa. Vajaa pari viikkoa sitten tuli uran ensimmäinen liigamaali ja tämä maali on nyt Nikulle jo liigauraan kolmas, kuin Varkain kotijoukkue pääsee johtoasemaan. Kalteva. Löfman, Niku nousee ja Nikulla olisi nyt paikka, mutta Tavi ei syötä. Tuppurainen jatkaa seuraavana ja millainen rykelmä pelaajia maalin edustalla. Ja sieltä Jyp kiekon kaivaa ja taitaa mennä nyt omia menojaan. Ja olisiko Sami Niku jälleen maalin tekijä? Nyt on sellainen rykelmä pelaajia, mutta joku sieltä taustalta kiekon näkee pelattavissa. Ainoastaan 11 sekuntia kuluu Ilves rangaistusta, kun Jyp iskee kolmannen maalin. Ja kyllähän se on Sami Niku jälleen. Niku ei ole tässä kahden miehen ylivoimaryhmityksessä mukana, vaan Joonas Nättinen raitin puolen pelaajana hänen korvaa. Tuppurainen laukoo vastakiekkoon ja Anssi Löfman tyylittelee pelin 4-1. Ja Jani Tuppurainen viettää tänään kolmen tehopisteen iltaa ja Tuppurainen nousee tehojen myötä pistepörssissä 20 parhaan joukkoon. Ja näin ottelu päättyy Jyväskylässä. Jyp jatkaa edelleen kultapuntarin kärkijoukkueena ja sarja kolmosena.